pelata Legend of Zelda Oracle of Seasons. Jännä juttu, se aloitti tosta, mutta niin kai sitten, koska niin... Joo. Äijä, mihin sä oot menossa? Eiku joo. Voi vittu, se muotuu siellä jonnekin. No ei se mitään. Käytetään tätä urpupilliä ja soitetaan tällaisena. Olipa soutoa. Vittu. Hetkonen, mä nyt en oo ihan sata varma mihin mun piti mennä, mut... Mennään jonnekin tänne vaikka. Koska tää saattaa olla melko oikea reitti. Täällä onkin rappuset. Jee. Yeah. Pitäisikö ottaa tää höyhen ihan kaikelta varalta? Äijä, miksi? Kato se ylet. Okei. Hetkonen, oliks täällä mitään? Ei. Eiks mä oikees muista nyt minne mun piti mennä vai sähläks mennä taas omine? Muistikatkosta jotain, en tii. Tänne, no niin. Mitäs täältä löytyy? Täällä on taas näin vittu. Mitäs täältä muuten löytyy? Okei. Laitetaan sit tännekin. Ja sitten... Hetkone! Kuulekaa sitä... No ei nyt mä... Pien hetki. No en mä saa tota näitä... Joo, kuitenkin noista seinissä kuulee, että minkälainen ääni siitä lähtee. Jos siitä lähtee semmonen jännä ääni, niin se pystyy pommittamaan, mutta sitten on toisella ääni, että ei pysty. En mä osaa oikein kuvailla, mutta... Toi nyt oli tommonen epäonnistunut temposo. No tossa esimerkiksi. Jos se kuulus. Siis mä en oo varma, kannattaako tota edes tuikata tulleen. Mua on nyt kiehtoo, mitä täällä on. Goronneja ainakin, mut mitä muuta. Stop. It's so cold. Do you have anything that can warm a body up? Vittu, emme oikein osannut ääni näytellä tuohon mitään, mut... Oi vittu, tos isos koronis tuli mieleen, vittu mä en oo vieläkään sitä bonusjuttua tehnyt miniskäpis. Pitääkin muistaa tehdä se. Joku kerta. Miten sä äijä et tota enää muistan? No okei, tuossa on ilmiselvä pommitettava seinä. Ja mulla ei oo edelleenkään pommeja. Miks mulla ei oo pommeja? Mihin mun pommit katos? Mulla oli yhdessä vasta kunnon satsi niitä. Joko on syönyt mun pommit? The dude! Missä mun pommit on? Kerro heti. Tähän mä tarvin taas sitä saatana murmelia. Vittu murmeli. Voisko se oto nyt tulla jostain? Your flute song fell flat. Mitä paskaa tää nyt on? Ja että... Kiilivelä vähän kimmuttaa tota päin sille käännön. I surrender. In return, I offer my advice. Even if you have a keyhole, you still need a key. Moronic brother, the key is in the valley in the west. Aha. Ai niin, täällä sit jos se on semmonen reitti, miten pääsee tonne... sinne sunken villageen. Mutta jos se nyt jää jonkin toiseen
joskus toiseen kertaan, koska niin... Ah, no ilman kot. Lillista Spring Banana tree up there, but until the rock flowers bloom in spring, I can't climb up to it. Can nothing be done? Ilmanko se nyt ei oikein... Pelle. Niin ilmanko se ei oikein... Sitten... Kato Tipi! Äijä, keskity nyt siihen puheeseen. Niin... Ilmanko se, niin se ei sitten vastannut siihen pilliin. Onks tää ihan ylin ruutu? On. Kun se huomaa tosta, kun kattoo tuolla nuo puulaatvat näkyy sit tuolla taivasta vaan tolle. Kuitenkin tänne pitää mennä nyt seuraavaksi. Pitää hypätä yli. Mikä se oli? Oi! What's that? It's so weird. I'll trade you this order for it. Thanks. Hey! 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 You got a fool's orb, but that's no good. Get your feather back. Voi vittu. Paha moka. Let's go bury some treasure. Make sure no one sees us. If anyone does, run. Elikkä, jep. Tästä tulee uudesta hiipin. Ärsyttävä. Tää oli muistakseni vähän rasittavampi. No ihan sekasin nää jätkät. Kuitenkin nyt hiivitään. Painu vittuu siitä. No niin, kiitos. Vittu, kun mä en muista yhtään, missä päin kannatti olla tässä. Oi! Aaaaaa! Mene ties siitä. Mene jo! Kiitos. Oi! Tässä on vähän rasittavaa hiippailla tässä joissain kohdissa, kun tässä on niin vähän hiippailutilaa. Hitto, kun nyt varmaan uskaltaanko ihan heti mennä, kun ettei noo tee sitä yhtä temppua, että ne ilmestyy vaan, kun sinne tulee takas tuonne kurkistamaan. Pakko laittaa paussiksi sormia kosken vähän. Vittu, mulla on joku sormivammakin nyt yhtäkkiä. Miksi ei vaan vois päsäyttää tolla päin tällä päin näköä tällä vitu kivellä? Miksi tossa on tommonen? No, itse asiassa mä muistan, mut se selviää teille ihan kohta, miksi tossa on tollanen. Ah! Ah! Vittu. Okei, ne meni sinne nyt taas. That's good! Come on! Let's go find more treasure! Jumalauta. Mun sulka. Saatana, mun sulka ei vie tosta vaan. No niin, sitten... Muistaakseni pari kertaa pysty hiippailemaan noiden kanssa uudesta, että niin löysi jotain uusia aarteita. Mut mä en oo ihan sata varma, että oliks ne sen arvosia. Mä saatan offscreenis tutkasta asiaa. Joskus. Merirosvo! Tässä tää muuten on. Laiva. Rappuset. Ah, oh, the ship's bow is in the desert. That means... Hei, musiik. Elikkä tolle on turha... Toi ei sanonut mitään järkevää. Elikkä tää oli turha reissu. Tosin... Mun jäi kiehtoo... Useless fools! Can't someone find me bell? I, you? Ah ha ha! Don't be silly. You ain't an experienced adventurer yet.
If you haven't at least proven your adventuring skills by seeing the inside of some ruins, I've no use for you. Okei. Okay. Tosi mä en oo hyvä tekee noit merirosvoja, niin pitäis lainata tyyliin Jonille puhua. Hetkone, mihin tää vielä muuten? Tervetuloa takas Soron Villageen! Nyt mä ostan niitä pommeja. Mitä voiks noita täälläkin tulla? Okei. Okay. Tuossa, tuo pullo, mä haluun sen. Ouch, back again, testa, joo. En saanut sitä, voi paska. Oi, siellä oli yksi, no nyt otas. Now you're sorry, I have more stuff than before, see ya. Joo. Tuo meni vähän vittuiks. Koska mä menin sen pullon perään. 10 pommi, mä haluan vähän lisää. You have it. One more won't help. Aha, elikkä mä maksimi on 10 nyt tällä hetkellä. La-di-da, di, la-di-da, di-da. Mites täällä jaksella? Aa, täällä on edelleen tuo kuollut pentu. Paskon vessan pönttö, koska lattialle on turha vääntää shaiset, koska se siis sitten vielä jatkossakin pahalle. Älkää kysykö, mä en tiedä mistä toi tuli. Mä oon vähän hauskoa nää ihme random lauleskelus. Minnehän mun piti nyt ylipäätään mennä? Sen mä tiedän, mun piti saa seuraava tuo... Tuo, mikä tää on? Äijä! Mikä se nyt? Kauden voima. Heippa. Että saa sitten niin... pääsee etenne sit siellä normimaailmassa. Mä nyt käyn keräämään vähän näitä, koska siellä oli se yksi jännä kauppa, mistä voisi ostella jotain. Siellä oli muistakseen vähän pari tarvittavaa juttua meidän. Ellei nyt ihan väärin muista. Tää pari semmoista ihan kivaa juttua. Ei välttämättä kyllä siellä jotain tarvittavia juttuja oli, mutta siellä on myös jotain kivoja juttuja, mitä voisi huolia. Kai tuo 69 nyt riittää toiseksi. Huomiota sana toistaiseksi. Mitäs täältä olos löytyy? Hei, täällä on tämmönen. Jep, sitten. Hoplaa. Hoplaa. Se oli aika taitava. Ja taas tommonen siemen. Noita nyt saa aika kivasti näköjään hommattu. Mä en edes välttämättä muista, missä kaikki mulla on niitä. Pitää ottaa selville joku kerta. I am the spirit of spring. Oh, rock hot buds blooming spring. It is a season of discovery. To think I can add the power of the hero with the triangle symbol. I loan you the power of the spirit of spring. Jeesus, mikä ääni. Ja sitten hevo helvettiin täältä. Äijä, jos sit nyt vaikka hyppäs sinne... Huhhuh! Laava. Tai tonne paskaan, mitä toi nyt onkaan?
Ja sitten kun käyttää tätä näitä vauhtisiemeniä, niin pystyy hyppäämään vähän pitemmälle. Ja sitten voit hyppätä näköjään laavaan. Esimerkiksi, mikäs tää? It's a shiny end, it has a member's card on it, I don't know. I'll trade for 5 ore chunks. Tuo on yks hemmetin halpa vielä. Piece of 20 ore chunkia, no joo. A big bomb bag. Aaaa, mut puuttuu just... Dude! Okei. Herra Jumala. Mä kerään vielä varuuta enempi, koska niitä muistaakseni tulee sormuksiakin, niin niitä voisi sitten käyttää sen luikilloon. Aikanaan. Mä en jaksa nyt mennä ravaamaan siitä yhdessä teleportaatiomesta. No niin, siinä se sormus onkin. Nyt mä pystyn kantaa enempi pommeja. 30 ore chunkia. Elikkä tarvin lisää. Yksinkertaisesti. Ja se syy miksi mä huitasin heti saman tien miekalla, että jos ne että mä pystyn poimin, ettei ne vahingossa tipu laava. No. Äijää. Ai. Mä en kyllä tiedä kuin monta sormusta tuolta saa ne hommattua, ne on muistaakseni... En minä tiedä. Mun nyt tää kommenttiraita kusee jostain syystä. Mä en oikein tiedä mitä mä enää sanelen tässä. Jotain ihan ties mitä. Käydäs tsekkaa. Mä nyt homman sen yhden sormuksen ainakin. En mä tota siementä jaksa. Menen pois ja takas. Katsotaan, onko siinä sormus edelleen vai onko siinä... On sormus. Paljon se nyt vaatii? 40. Mä arvasin. No, mä sanoin ennen. Mä varmaan hommaan niin... Muutamat sormukset lisää tässä vielä, niin... Varmaan päätän siihen tän. Tai mä teen varmaan nyt... Yritä nyt päättää mitä sä yrität sanoa. Tässä on aika laaja alue. Nonni. Ja nyt mä hiljenin ihan kokonaan taas. Äijä, se ei ollut sen merkki, että niin... Se oli sen merkki, että sun pitäis niinku keksi kommenttiraita. Oikees, miten mä nyt... No kuitenkin siis... Eikö täällä ollu niitä semmosia, mitkä olis niinku... Vielä arvokkaampi, mistä tulee yli 100 tai jotain. Semmonen, mikä mä löysin silloin, kun mä esittelin sitä Lapion... No niin, Lapion käyttöä. En mä nyt ton viereen halun mennä. Niin hetkonen, mitä... Äijä! Nyt sä olit sanomaan sitä... unohit! Ei, tää ei oo mikään jakso. Tää on jo epäonnistumisen multihuipennus. Ei voi oikeesti olla tosissas. Joo, mä sain sormuksen. Nyt siinä on taas sormus. Paljon se nyt vaatii? 50 arvasin. Ja nyt se vaatii 60. 70, haista paska.
Joo, tää oli varmaan tästä nyt tältä erää. Tosin tuntuu, että ei oo saanut juuri mitään aikaiseksi. No en mä kyllä juuri oo. Joo, tää oli tässä. Ensi kerralla. Tomorrow.